Joutsijärvellä Sallan lähettyvillä. Mä en tiedä, ollaanko me Sallan kunnan puolella vielä itse asiassa. Täällä kuitenkin. Ja meillä on Jomsa-viili on lastattu täyteen kampetta. Niin kuin näkeepi. Kaiken näköistä rumpetta on lastattu ja tänä ajellaan Tuntsalle ja lyö leiri pystyyn pöyrätunturin jonnekin kylkeen. Katsotaan mihin me lopulta päädytään ja toivotaan parasta, että keli pysyy. Ja sitten lähdetään vähän koevaskailemaan siellä. Katsotaan mitä siitä löytyisi. Mut joo, tervetuloa reissulle, myön Jomsa. Ja katsotaan miten tässä kaikessa käy. Melko pian Joutsijärven jälkeen tajusin, että me olleet vielä Sallassa. Mutta mister Majanimi ei tuntunut siitä pahoittavan mieltään. Oli mukava saada Majanimi taas mukaan reissuun. Päätimme piipahtaa kahvilla sallaisen kullankaivajan Artsin luona ennen kuin jatkoimme syvemmälle kohti Sallan erämaita. Naruskan tie oli seuraava erikoiskoe. Ja se vaatikin erityistä tarkkaavaisuutta, sillä tie oli todella röykkyinen ja täynnä yllättäviä pomppuja. Lähes 500 000 ajettu Jomsa-biili ei välttämättä loputonta ravistelua kestäisi enää. No niin, tämmönen välietaatti Tutson pubilla. Käydään vähän syömässä. Kello on 2:10. Mä ajellaan maastoautolla, mutta joku toinen ajaa vähän toisen näköisellä autolla. Siinä on melko tyyrin näköinen Mersu tuossa. No, kuki taaplaa tavallaan. Tuntsan pubi on uitto ja erähenkinen keitas, keskellä ei mitään. Olemme pari kertaa aiemminkin jo piipahtaneet korttiolta syömässä pizzaa siis. Ja mukavaa vaihtelua se onkin nötkötin tilalle. Eikä ikkunastakaan avautuva maisema ainakaan ruoka haluaa vielä. Sörrä erikoiskoe jatkui etapilla Tuntsan pubi Tuntsajoki. Tie muuttui yhä huonommaksi joka kilometrillä, mutta onneksi emme ole millään kauppakassilla liikenteessä. Tarkkana sai kuoppien varalta silti olla. Rengasrikkoa ei tarvinnut pelätä, sillä Polan rengas oli laittanut allemme kunnon renkaat. Kiitos heille. Stoppi, me ollaan saavutettu Tuntsa ja me ollaan tässä itse asiassa samassa paikkaa. Jomsa-biili käy tuossa taustalla, kun jäähyttelee itseänsä. Mulla on tässä samassa paikkaa, missä oltiin 2019. Tuossa ylhäällä linkki siihen reissuun voi katsoa. Se on kyllä englanniksi, mutta siinä on tekstitys kuitenkin. Meillä oli silloin leiri tuolla tuolla puun takana ja täällä yksi asukkikin näkyy menneen tossa. Ja meillä on vielä pikku matkaa tässä, niin ajella ja katsella, että mihin päädytään. Että tätä niin kuin pohjoisempana ei olla oikeastaan käytykään. Täällä on ollut muita leireitä, varmaan metsämiehiä tai poromiehiä. Outoa olla taas täällä. Mutta toisaalta jotenkin kotone ollut. Ohitimme pian entisen leiripaikan jälkeen niin sanotun Nuoluskurin kulta-alueen ja jatkoimme matkaa eteenpäin aina Tuntsajoelle asti, missä pieni kartanlukuvirhe hämmensi meitä. Ihan väärässä ole, pitää varmaan kartta tarkistaa, mutta minusta meidän pitää nyt kääntyä vasemmalle. Onks vielä mitään? Mä laajan vähän matkaa tuohon. Näin, tie alkaa kutistumaan. Mutta nyt tarkistaa kartta ihan ennen kuin mennään yhtään pitemmälle. Pienen ylimmäisen mutkan jälkeen palasimmekin oikealle reitille ja maisemat ei kun muutuivat upeammaksi. Tie myös meni karummaksi koko ajan ja tarkkana sai olla. Oi saatana, se menee vielä noin pitkälle. Niin sanottu tie alkaa loppumaan ja lähdetään tommoselle EK:lle, sanotaanko näin. Taaksekin on jäänyt ihan hyvin jo maisemaa. Tuntsajoki meni äsken tuossa ja nyt alkaa tämä etapin tai tämän
reissu ehkä sanotaan mielenkiintoisin osuus, koska tämä tie menee tämmöiseksi, että onko se enää tie edes vai onko tämä polku vai mikä, niin tässä varmaan tulee mielenkiintoista. Mutta onneksi meillä on oikeanlainen ajopeli tähän. Vielä ei mikään varoitusvalo palaa, niin silleen vaikuttaa aika lupaavalta. Mä jään nimenkin tuossa käy vähän räpsiin meille valokuvia tuolta. Saahan tuota, tästä tosiaan menisi Papuhaaraan ja sinne kala-apajille pääsisi tuosta kautta. Mutta joo. Nousu pöyrätunturin muristoille oli paikoin melko paha ja saimmekin muutaman pohjakontaktin Jomsabiiliin. Yhtään pienemmällä autolla en usko, että mäkeä olisi ylös päässyt. Samalla se oli kyllä yksi lyhyen ajohistorian miellyttävimpiä ajopätkiä. Ympäröivä maisema toi kodin mieleen Lemmenjoella. Tuntui kun olisi saapunut kotiin, kun näki ympäröivät tunturitasanteet, koivikot ja kasvuston. Olimme kuitenkin kaukana Lemmeltä nyt, vaikka kullan merkkejä näkyikin yhtä lailla. Me ollaan täällä, hetkinen, onko tuossa niin kuin jänesvitikko nyt tuolla, niin alkaa tulla näitä kuuluisia, tai lainausmerkeissä kuuluisia jänesvitikon kvartseja. Tuossa on yksi, tuolla näkyy toinen, näitä rivissä tässä se varmaan ennen kvartsisuoni. Tuossa tiellä oli aika monta niitä kanssa. Ollaan melkein perille ja luuntaittoma haara jossain tuolla. Ja tuntsa jäi vähän niin kuin nyt tullut taakse tavallaan. Joo, vielä pikkumatka ajellaan ja katsotaan, että pysyy autossa öljy sisään. Vielä pieni rykäisy entistä huonommaksi menevää tietä ja saavuimme kohteeseen. Luuntaittuma häärä latvavesille. Eteen avautuva maisema oli kyllä jotain aivan muuta. Taittumaan saavutettu ja me löytiin tämmönen kiva leiripaikka vähän piilosta. Ehkä sinänsä vähän huonosti valittu, koska tässä nyt on jazz sitten, että hyttysiä voi tulla tähän, kun tää on vähän tuulisemmista. Se olisi ollut kiva tuossa tunturin päällä, mutta siitä olisi tullut sen verran kävelyä tähän, että ei oikein huvittanut. Jaa, Arma. Sä menit piiloon tietä, se tie menee tuossa takana. Mä tein kovasti vähän eteen vielä. Et sä sitä piiloon pääse. Ja mutta tuohon menee takaisin. No joo. Joo, yritetään ajaa vähän sille autoa, niin ettei ihan tuohon niin sanotulle tielle menisi, näkyisi kovin helposti. Nonni, tervetuloa siis luuntaittumaan tuolla päin. Jänesvitikko tunturi on tuolla päin. Ja tuo vissiin niinku pöyrätunturi tuolla. Löytiin Jomsabiili tähän parkkiin ja ruvetaan tuohon rakentelemaan varmaan telttaa johonkin tuonne. Aluksi katsottiin, että tossa olisi kiva paikka, mutta ei taitaa telttakepi pysyä tuommassa ketun hiekassa pystyssä, niin laitetaan sitten sinne seuraavaksi. Lyhyen tähän teltta. Tässä näyttäisi olla kohtuu tasainen pätkä. Tuolla on yksi koivun tynkä vielä. Auto on tossa, niin ei tarvitse kovin kauas kanniskella. Tässä on vähän ikävä puolelle, tossa menee tie heti tossa. Tie, tarkoitin. Niin. Mutta me epäilemme, että siinä menee ehkä auto kerran viikossa, niin tuskin se hirveästi häiritsee. Päätettiin kuitenkin siirtää teltta tänne. Mä pitää vielä vähän, hieno sää tässä on nyt vielä vähän hassusti tuossa. Ja päätettiin siirtää se vähän kauemmas tuolta tieltä. Jos se vaikka olisi pikkusen näkymättömä, se on kohta jotain autokin varmaan tähän, niin saahan aurinko paistaa risukassa. Vielä on hyvä keli, mutta katsotaan. Toivottavasti pysyy hyvä keli. Majanen vielä tekee viimeisiä virittelyjä tuonne, niin auto siirrettiin tuohon. Se on vähän tuolla. Mensiskään himo lähtee ajan vaan tuonne mettään ja kadota sinne kairaan, mutta ei sen tässä. Mutta tää alkaa olla
leiri nyt kasassa. Mitäs sitten pitäisi tehdä? Ei varmaan mitään. Huilita ihmetellä ympärillä. Joo, tässä pikkuhiljaa rentoudutaan ja meni jo tuon ensimmäisen tortun päästämään. Mutta joo, kyllä tämä... No, tietenkin näin aikaisemmassa, mutta kylläpä tuntui jotenkin kauhean mukavalta luessa paikassa. Eli tosi jännä tuo tie ja niin paljon uutta jännää. Ja ainoa mikä on, niin tuosta melkein näkyy, niin Venäjän puolelle. No, ei nyt ihan, mutta ei se kovin kaukanaakaan ole. Ja tosi rauhallista. Ei mitään ääntä. Äsken oikein kuuntelin niin kuin ehkä joku kaukainen kone jossakin kuuluu, mutta hankala oli sanoa. Mutta joo, varmaan vielä tässä pitäisi hetki huilia ja pakata tuonne telttaan vähän kamppeita ja hieno säätä ehkä pikkusen vieläkin sitä. Ja laitettiin tuommoisia painoja tuohon vähän sen, ei kovin lepaata. Ja... joo. Jomsabiili on päässyt nyt elementtiinsä ja ehkä minäkin on päässyt ihan elementtiin, mutta ei vielä sanota. Kato, tästä voi tulla ihan kauhean nimittäin. Todella epävakaa keliä luvattu, mutta tämä päivä ainakin näyttäisi olla oikein komea, että poutaa. Vähän on tuommoista tihkupilven näköistä tuolla horisontissa, mutta ehkä se pysyy tihkuna vielä. Joo, en tiedä. Ei tähän oikein muuta voi sanoa. Hienoa ja hiljaista, rauhallista. Ja jotenkin niin, tuolta tietä, kun ajeltiin tuolta tunturin yli, niin mä ymmärrän, kun ne huhuu, että täällä on kultaa, niin kyllä mä ymmärrän, että se on niin kultapitoisen näköistä tuo maa. Toivotaan nyt parasta sitten, että päästään, huomenna kun päästään testailemaan. Tänään ei varmaan. No en tiedä, periaatteessa voisi ehkä kävellä tuohon ojalle, se ei ole kaukana. Vähän katselisin ojan reunalla, että mitä sitten näkyy. Päätettiin lähteä tämmöisen pikku iltakävely vielä. Tässä huomattiin, että täällä on kyllä melko tuoreen näköisiä jälkiä. Tässä on aikaisemminkin moni muukin parkkeer. Niin on, ja Majanimi löysi tuolta vielä tuota, tai no, niin, löydettiin tuolta pusikosta, niin siellä se riukukin on. Ei tuo kovin piilossa ole. Löydetään itse sinne. Joo. Ajattelin, että käy vähän kävelyskilmässä tässä tienvarretta ja katsellaan tuo oja pitäisi olla ihan tuossa. Niin katsotaan, että miltä se näyttää. Että onko mitään niin kuin kvartsia näkyy kyllä. Mutta täällä on vaan tämmöistä ketun hiekkaa, katta lintahiekkaa. Se on varmaan tässä tunterin päältä tuuli puhaltanut tämän silloin ennen jääkauden jälkeen heti. Tätä ei paljon hyvitä katsella. Joo, tämmönen maisema. Tässä tulee tämmönen oja. Tää on niinku luuntaittuma haara, yksi latva. Sillä on pari eri latvaa ja tää on yksi niistä. Ja Ryssän rajalle on tästä semmonen 5 kilometriä tuohon suuntaan. Ja se on jännä, sieltä kuuluu koko ajan tuolta suuntaan tämmönen jyrinä. Ja se voi olla, että tuossa on noin 15-20 kilometrin päässä on Kouteran kaivos. Tuolla Ryssän puolella. Ja taitaa tulla sieltä se jyrinä. Hetken kävelimme tietä pitkin ja ajatukset siinä alkoivatkin jo karata kultahippujen perään, mutta olisi vielä maltettava huomiseen. Mutta kyllä, mieli lepäsi tässä leirissä. Mä jään oli sitä mieltä, että tarvitaan iltateetä. Oikeastaan meikin oli sitä mieltä. Keitellään nyt sitten. Ilta teet vielä ennen nukkumaan menoa. No niin, tervetuloa tälle teltan sisälle. Tää on vähän tälleen kyseenalaisesti pystytetty. Meillä vielä selvästikin jotakin harjoitusta vaatii tämä asentaminen. Tältä tällä nyt näyttää. Majaniimi tuolla virittelee omia juttuja. Ja tässä meidän ihan hirveästi romua. Yritän tässä makoilla jollakin tavalla. Tää tähän just 2 tyyppiä sopii jollakin tavalla. Koetaan tässä nyt 2 yötä tirsata tämä ja kello nyt pitäisi se onko. Ei herää tämä kello täällä. No en tiedä, kello on jotakin. Olisi äsken yli 10 jo kuitenkin. Puoli 12. No niin, keskiyötä painetaan jo. Mutta joo, tää oli tämmönen päivä tänään ja kyllähän tämmönen seikkailu taas saa pistää miettiä, että mitä ihmettä. Eikö voisi parempia harrastuksia olla, mutta semmoista se on. Joskus.
joskus on vähän erilaista. Ei ole aina mökissä asustella tai jotain. Nyt on tämmönen telttahomma meininki tällä kertaa. Ja huomenna sitten päästään viime ehkä tuonne koivaskuun hommiin. Tänään me vaan nyt ajeltiin Rovaniemeltä tänne ja lyötiin leiri pystyyn. Vähän kaiveltiin nokkaa tuossa pihalla pari tuntia ja ihmeteltiin. Mutta jos tämmöiset perseily kiinnostaa, niin painaa näitä peukkoja joka suuntaan ja tilaa sen kanavan myös. Se on aina iso bonus. Noniin, moro!